Siinä on jykevä kuusi, jonka isoisä aikanaan istutti. Tuosta ei kyllä kunnon kuusta kasva koskaan. Siitä voisi ottaa muutaman muiston. Tällaisia sieltä metästä mukaan tarttuu ja näistä voisi tehdä vaikka kranssin. Mitä tarvitaan kranssin tekemiseen, niin tarvitaan pajuja, pitkiä pajuja, muutama kappale. Sitten oksasakset, sidontalankaa ja jonkinnäköiset leikkurit, millä saadaan sitten rautalankaa poikki, paitsi ei sakset. Hommahan alkaa sillä, että pajua vähän taivutellaan ensin, että se saadaan käännettyä sellaiseksi ympyrän malliseksi vanteeksi. Niin, nyt on saatu kranssipohjaa sen verran valmiiksi, että laitetaan siihen muutama kierros tuota sidontalankaa, että saadaan kestämään se kasassa. Sitten häpsitään vaan nämä ylimääräiset pois täältä, että ne ei ole tiellä tuossa. Sitten laitetaan puolalanka tai sidontalanka tuohon kiinni. Otetaan tämmönen pikkunen nippu napakasti tuohon pohjan reunaa vaste ja käännetään tuolla sidontalangalla pari kierrosta tuohon. Sitten otetaan vaan lisää havuja ja tehdään toinen tuommoinen samanlainen pikku nippu niistä. Pistetään se tänne vastakkaiselle puolelle. Ja samalla lailla käännetään tuohon muutama kierros lankaa ympärillä. Ja samalla mallilla jatkellaan taas tänne vastakkaiselle puolelle ja sitten laitetaan taas tuohon keskelle ja ulkolaitaa ja vastakkaiselle puolelle ja keskelle. Ja samalla tavalla tehdään loppuun asti. Pikkuhiljaa siitä kranssi syntyy. Nyt ollaan siinä vaiheessa, että ollaan kranssi tehty melkein lopettamispisteeseen ja lopetus tapahtuu samalla lailla kuin koko kranssin tekeminen, mutta se ei ole ihan helppo. Pätkästään lanka tuosta poikki ja muutama kerran pujotellaan se tuolta lankojen välistä. Sitten tiukataan ja tehdään tuommoinen lenkki, niin sen voi ripustaa siitä sitten vaikka oveen tai mihinkä nyt ikinä haluaakaan laittaa. Tämmönen tästä kranssista nyt tuli. Helpoin tie tietysti valmiiseen kranssiin on Mikkelin tori. Sieltä löytyy hyvin kattava valikoima erilaisia kransseja niin haudalle, jouluun kuin oveenkin. Eri materiaaleista valmistettuja on eri havuja, risuja, varpuja, ihan mistä tahojaan valmistettuja. Tervetuloa kranssiostoksille Mikkelin torille!